Eikö mä olisin voinut laittaa to... Kuule sä mitä? Kuule. Mä olisin voinut laittaa ton tota, TikTok-kameran kuvaamaan suoraan tuolla TV-tä, niin sä katsot samassa kuvassa. Niin jo, kyllä. Niin. Laitatko sun puhelimesta sen kanssa päälle? Mä en välttämättä taas huomaa kaikkea. Joo. Mä olisin tietysti voinut sen. Saatko sä, tai saako siellä johonkin siellä liveä laitettua sen tota, mun Twitch-linkin? Pikku hetki. Joo. Eikö mä nyt tuota, tuosta jalustalta enää ottaa sitä? Mä sen siihen asettiin. Ylläri. Ja et voi lukittaa alkaa siitä. Aina sä voit. Jätä vettä. En mä varmaan pääse tänä päivänä käyttää pois. Dark Soulsia pelaile. Oli tarkoitus laittaa se mun Twitchin kanava tota linkittää tohon siihen liveen kanssa johonkin hetki pieni. Jaha, tipui ja kuoli. Nelosella. Ei mulla oo vitosta. Ai säkin tipuit ja kuolit. Saanko sä laitettua siihen mun liveen just? Siihen vaikka siihen tota... Siihen tekstiksi tai jotakin, mikä se on se otsikki? Siis se mun itse linkki. Mistä kato pääsee suoraan siihen? Mä äsken sen. Eiku mun mielestä sulle pitäis olla... Ei, mutta en mä pysty kiinnittämään sen. Vai? Näin mä katsotan. Mun mielestä sun pitää pystyä niin perimmäisenä kans. Hyvin vittu joku koira haise.
Ei sitä saa kuin minuutiksi mä en saa kerralla asti. Okei. Pidät sitä mun kommenttia pohjaisesti kiinni. Ei, mut se on vaan minuutti. Joo. Mä teen sillä, että mä teen tää uudestaan. Tän. Heippa. Heippasi. Mitä hajot, missä se... Näetkö sä sitä, kun sä liityt siihen, niin sitä linkkiä? Otsikoksi. Mitä helvettiä?
Oho, anteeksi, en mä oikeesti kutsunut ketään. Se oli vahinko. Ei tapahdu toista. Miten mä saan kiinnitettyä kommentin tai jotakin tähän. Mitenkään mulla ei ole muuten edes, mä en pysty edes kommentoimaan tähän niin oman. En tietenkään. Tekstiäänestys. Voit mä laittaa sen tuohon ehkä. Käytä vähintään yhtä kirjainta, muokkaa ja yritä uudelleen. Aha. Selvä. Ei se anna kirjoittaa nettisivuotelua. Kirjoitat se vaan twitch.tv kautta. Sulla kun mä teen. Aivan. Tee silleen kun mä teen. Ei kelepa. Kaveri justiin sanoi, että mä oon niinku ruusu, että kiva kattella, mutta ei kannata mennä lähelle. Mikä toi olisi muuta? Mä en enää muista. Niin, että mä oon toksinen persona. Se on ihan tervettä. Mut näkyykö sä nyt siinä, mihin mä laitan kiinnitin taas minuutiksi. Joo, ei kun mä vaan sillä, että näkyykö se nyt päätä. Twitchistä löytyy Fat Ponyat nimellä. Itse peli. Soussia pelaan. Eikä nyt ole ensimmäinen kerta. Eikä viime. Eikä viime. Mm.
Kiitos, kiitos. Olisitko muuten voinut kettä kahvi? Olisin, tämän matsin jälkeen. Joo. Voi. Ei vittu. You are dead, vai? Juu, ja mä lupasin pitää 3 tunnin liven, niin mua huvittais lopettaa nyt. Mhm. Niin ei siis teidän takia, vaan tän pelin takia. Ja nyt se... Voi jumalauta! Tää on vanhemmat sitten. Tää on vasta. Mulla on joskus mennyt tota, se oli Dark Souls 3:n kanssa, mulla meni niin tunteisiin toi pelin viimeinen bossi, että tota mä laitoon leikkarin kiinni ja mä en avannut sitä 2 viikkoa. Se meni sen verran tunteisiin. Ei. Muuten kyllä on niinku hyvät hermot ja näin, mutta kärpänen. Mutta kärpänen. Hyvä firma, mutta kärpänen. Musta tuntuu, että mun sielu hyppää samalla, että yrittää tää tyyppi mennä eteenpäin. Tämä on ollut ennenkin vaikea kohta, mutta ei tämä näin vaikea ollut. Ei varmaan ikinä. Tuo kärpänen oikeasti ahdistelee mua. Joo, mä otan tämän matsin loppuun. Dark Soulsia pelaa.
Hui, mä pääsin tähän toiselle puolelle. Sossia pelaan. Vitsistä löytyy. Ihan perus. Voi vittu. Hätkästi vähän soittaa, tai sun live tässä. Toinen sen takia tuonne auki. Niin siis toi hopeeliitti, se on Wingmanissa. Juu. Vastasin jotain Dark Soulsia pelaa. En tiedä. Jos se on. Mitään kun timylä jää. Joo, ja tää saattaa nyt pätkiä muutenkin tää live, kun täällä on vähän... Kaikki mööbelit nyt päällä, mikä käyttää nettiä, niin... Niin. Ja sit kun mä vielä, mulla on täällä Twitchissä tää moderaattori näkyy, sit mulla on tossa puhelimessa on tää, ja niin, sit mulla on siellä kahdesta paikkaa live päällä, ja sit mä koitan vielä pelata CS:ään samalla. Ja meillä on 4G. Joo, 10 megaa näytti, kun mä katson latausnopeuden tänään. Se on mun mielestä jo kohtalainen. En sen kaapeli.
Joo. En se omiin pikkukätöisin tehnyt sen paapelin. Joo, meillä kahvikkeet ihan mukkamasteri löytyy. Jotenkin se ihan on nappia painamaan, vesi pitää kuitenkin hakea vielä saunalta. Hello, team! Sun ääni ei kuulu tossa. Sun ääni ei kuulu pelissä. Let's go minuun, long CDV. Ehkä tuu mulle hutaa. Or not. Uutta asiaa samaan aikaan. Hei. Let's go be. Saatko sä nyt, kun sä pidät sitä pohjassa siitä, mikä on kiinnitetty viesti, niin sen, se, että niinku kiinnitä tai jotain? Eh. Okei. Mä en saa sille tehtyä mitään. Let's all go middle and short. Thank you. One down. Come. Come, my lady. Come. Heti kun sä sanoit pliät, niin sit rupeat porukka liikkuu. Noni. Joo. Saanko jatkaa pelaamista? Saanko jatkaa? Good job. Stand. Joo. Ja tää etti. Joo, joku tää etsii ja pistää se pommi ees. Kundi. Älä nyt enää sitä. Siihen.
Ihmettä. Hetken varoitus. Ja nyt se tulee tuota noin aksista. Onko nyt hyvä? Aivan varma. Onko? Ei. Long. Nice. Sä valut sinne. Niin. Mutta tulee yhtä lailla löllä kohti. Neljöskin. Minäkin haluan tulla. Hei. Niin. Niin. Joo, on se ihan nätti. Se on vähän niin kuin omistajansakin, että kiva kattella, mutta äärimmäisen ärsyttää muuta. Hei! Ette tappele siinä nyt. Joo. Anteeksi, mulla menee kommentit vähän ohitte. Mä teen tässä muutakin samaan aikaan. Penikka. No joo. No se on mun mielestä ihan kiva, että tämän ikästä sanotaan vielä penikaksi. Now let's go all beep. All, thank you. Thank you. Come here, boost. Jump over me and watch. Ei sitten, saatanan tunari! Kyllä, kuka? Vielee tekin kivessä. Wow! Ei oo muuten näin käynyt sitten ennen. Eikä varmaan tuu kyllä käymään jatkossakaan. Mä pudotin bossin areenalta pois. Oho, mä unohdin jostain aseen. Mä en tiedä, se on mahdollista. En voi kyllä näkään rahaa vissiin. Pushing one.
sillä se on se piipu. Mikä? En tiedä miten... Jaha. En tiedä miten tässä menee nää kyllä. Karva silmässä. Älä nyt tuu siihen sitten häsäämään. Kiitos. Älä mä aatelle. Nyt lähtee dessulla. Ykypää. 4-2. Joo, mennään. Shut up. A revelation should visit them. What follows thereafter depends upon you. Playtime. Wow. Mistä se vetäis tuolla? Ei vittu! Tuo 2-4 vaan. Ei me olla mitään ihmeellistä tehty varmaankaan. Ei. Mä katson tää. Mirin tosta. Tossa, ootas nyt. Perjantaina me käytiin noiden hevosten kanssa vähän kävelyllä. Varsallekin laitettiin valia päälle. Ja eilen nyt ei sitten hirveesti olla mitään. Tribanana! Pelattu. Nuput. Kyllä te tiedätte. Riivas banaan. Ja ohi. Mä en osunut siihen. Sama vika. Niin on. Joo.
myös nukuttu. Näin on. Two A-side. Short. Dark Soulsia pelaan. Two dead. Hieman. Toi on toi. Siis toki on kuitenkin se on toi Pro-versio, että se on niin sanotusti parempi, mutta kyllä sekin rupeaa vähän olemaan lentokoneet. Tässä vitonen ostaa. Mikä tuo on? Ei tarvi lämmittää kämppää, kun pleikkari kantaa sen. Voi vaan laittaa toisenkin pleikkarin päälle. Pysyy kämppä lämpöisen. Mistä tunnistit CS? Ei voi tunnistaa. Ei voi puheesta tunnistaa. Vitu venäläiset saatanat. Kompastua tuohon kissaan, tuossa on kama visi. Thank you. Onko hyvä? Aatko sä vettä tähän? Tuossa on kama visi, mikä on tullut aikaa. Mä kysyin, että laitoinko sä vettä tähän? Jos haluaa maitoa kahviin, pitää vähän vatkata. Ei se lypsämättä tule. Sä et vieläkään vastannut, että mitä mä kysyn. Mitä? Että laitatko sä vettä tuohon mun kahviin? En. Sä vaan se selität. En mä kuule mitään, vaan mun kojus. Joo. Kauhia selitys käy, mutta mitäs se ei kuule. Käykää tekin hei seuraamassa toi Eukon Twitchiä. Eukko. Emakko. Emakon Twitchiä. Fat Pony kättiä. Lihavakin vielä. Ei vittu. Rupaa vissiin vähän väsyttää. Jep. Ihan varmaan tossa on. Turpaan tulee niinku... Niinku yleensä. Arvotan vielä. Tuli lisää. Vittu mä en kerkeä rapsuttaa mun nenää kun kutiaa tässä samalla. Ja vaihdoin vahingossa. Ja mäkin vetäisin herneen nenään siitä, että toinen ei kuuntele, kun mä kerrankin sanon jotakin mukavaa. Syy banana. Sitten se ihmettelee, missä mä koskaan sanon mitään mukavaa. Se ei vaan kuule.
Good job. Good job, Bliad. Raspi suka, Bliad. Mähän tosiaan vähän heikosti näen sitten näitä, kun mä pelaan tässä samalla, niin noita, mikä toi Twitchin kommentteja, että toi mun sihteeri hoitaa ne sitten. Sulla on näköjään peli easy modella, kun oot saanut Drogist Black Knight Halberti, eli peli aika lailla taputeltu. Anteeksi, Dark Soulsissa ei ole easy mode. Coming banana one. Tai jos on, niin kertokaa mullekin mikä se. Two at least. Niin. Yeah, they are leading AI, I think. And short. Sight now. On toki aseen saaminen, se on niin tuuripeli, että saako se tässä vaiheessa vai vasta joskus ennen joulua. Niin siis, siinä saa, kun sulla on yksi pelin parhaimpia aseita, niin se on periaatteessa silloin easy mode. No, voi voi! Mä oon tainnut kyllä... Paskapeli se silti. Mikä oo? Joo, en mä ensimmäistä kertaa tätä pelaa, niin sillä mä nyt en myöskään rupea kikkailemaan millään. Tää me koko ajan tehdä. No, on kiva kerrankin olla jossain hyvä, kun tää menee muutenkin niin päin vittua tää mun peli. Niin antakaa mun edes lyödä kovaa. Voi. Niin. Pushing B. Banana was bomb and three other guys. Annaks sä sen, onks sä mun vitsi auki siinä sun puhelimella? Siinä tulee kommentti. Siis tuohan on pelannut ton läpi, että niin monta kertaa. Mitä sä halusit? Ei kun mä ajattelin, että se tulee kommenttia, niin katso, kun mä en näe niitä. No en mä voi tuoda sitä tuolta. Ei kun mä, onko sulla puhuta, niin sulla on se live päällä sinne. Entä? Mä laitan sen tosta kiinni, sä saat ite kattoo sitä, niin mä laitan sulle tuota. Joo, en viitti avata vielä läppäriä tähän samaan syssyyn. Vittu, meillä lähtee kaatuu koko sähköyhdistys. Vittu, mä olen myöhässä ja mä yksin päin. Heisenbergin kanssa. Niin mä tuolla. Heisenberg back! Pushpiii! Mä oon itse asiassa mun ensimmäisellä pelirundilla, mä sain siis aivan ensimmäisellä, mä oon saanut kans tämän ase. Ja tää on nyt vissiin toinen kerta, ja mä oon tän pelannu... Mitähän mä valehtelisin? Varmaan... 100% saaminen, se vaati vissiin 3 vai 4 läpipeluuta. Niinku... Noi trofien kanssa, ja sitten mä oon varmaan joku 10 kertaa, oisko? Tätä. Pelkästään. Muutaman hassun tunnu. Hyvä hessu! Huono hessu! Tunteisiin. Mut sitten mulla on nää tietyt paikat, että ihan sama kuinka vitu monta kertaa mä pelaan tän pelin läpi, niin mua niinku ei. Mä vihaan korkeita paikkoja. Mä vihaan tätä koko mestaa.
Ei, se on käyräpiippu. Joo. Joo, kyllä mulla 9 asti pitäis tää live olla päällä. Joo, siis mähän oon pelannut noin... Siis niin tämän lisäosankin ja sitten toi kaikki muukin Dark Soulsit. Niin sanotusti tappiin asti ja Bloodborneen ja... Vai ei, kolmosen tota... lisäosaa sitä viimeisintä, niin sitä mä en oo pelannut vielä läpi. Se vähän jäi silloin, kun se tuli niin myöhään. Pelasin kaikkea muuta. Ai. No nyt sä sitten. Joo, mä oon taas niinku, mä oon tykännyt pelata tälleen ilman häiriötekijöitä. Eli tota, jos mä oon riittävästi ruvennut toiset inverin vituttaa, niin netti poikki ja sille. Mä oon unohtanut tämän tästä. Ja ohi. Jep. Voi! Good job. Mulla ei ollut mihinkään taas rahaa muuhun kuin tuon skolttiin joka kierroksella, mutta näköjään silläkin saa tiputeltua. Näin mä oon osunut tällä nyt sen verran hyvin. Hernepyssy. Dream on, joo kyllä. Näin on. One close. 3 ram. With bombs. Yeah, they are going B, I think. There was 2 guys. Hieno toi sun skinis. Okei. Okay. No mulla ei ole 12 euroa laittaa skiniin kyllä. Tässä mä voin niinku keskittyä enemmän kuin yhtään. Just. Missä se oli? Left side. Okay. Siis kun... Mulla nyt se oli oikea. Kauhean korkean paikan kammo. He's digging up the bomb. Ja se on huvittavaa, että kun se... Play time, 20 seconds. Don't go. Se näkyy don't myös pelatessa tällaisissa vittumaisissa paikoissa. Joo. Oh fuck's sake. Mitä vittua? No tuli sentään perässä, saata. Se 2 sekuntia jäi aikaa sille käydä hakemassa. Mitä se tonne ees kattoo? Mm-hmm.
No niinku joka raati tulossa tänne tuota B:lle. Se on siellä taas porukkaa. Mä teen silleen, että mä vähän pelaan varmaan päälle. Ennen kuin mulla loppuu huumorinta. Mitä ei oo koskaan vissi ollutkaan. Mennäänkö sinun katolle tänne asti? No aio. Joo. Jumala, napittaa saa vahvuksi. Joo. Maybe ei. Jumaa vitun, mitä helvettiä! Seitsemän 13 turpaa, hyvä! Vittu, mitä paskaa. Vaihdetaanko? Sulla on toi Harry Potterin hattu tolla. Mieluummin tulla pelaamaan CS. Mä oon wizard, Harry. I'm what? Kato. I'm wizard. Ohjaan Sam. Vitonen, jos hävitään. Niin, mulle siis. Rahaa vitonen. Niin, no voi mulle turpaakin jotain jakaa sen nyt väliä. Ihan mun vasta tykkään. Otetaan tohon nyt ensin. Toi. Ränkit kaikki. Onko täällä lisää vaan? Minä hakeen ränkit. Joku pihaa. Rahavissit. Mitä vittu? Ei jumalauta. Oikeesti. En mä vittu voi pelata tänään. Ei helvetti. Oli sä taas? Joo. Amatilainen. Ei kun nää on näitä kissajuttuja. Sä et ymmärrä. Aivan varmasti. En mä kuole sellaisiin paikkoihin, mihinkä normaali pelaaja kuolee. Mä tapan itteni. Joo, toi painovoima ei oikein toimi meikäläisen kanssa. Missä sä olit teille?
käsää. Mä en nähnyt ikinä, että saa ottanut. Minuuttia 57 sekuntia hakuaika. Enchantti on 15 minuuttia. Voisiko kaikki olla hengittämättä hetken aikaa, että mä pääsen tuonne toiselle puolelle? Tää ei nyt oikein. Me mennään ihan hissun kissu. No kun pitää saada se ränkki. Se on mappikohta. Mä oon Lemmi jo kaikissa muissa paitsi. Ai. Niin siis eihän tässä tuu mitään ränkkiä ennen kuin sä saat. Tai siis jokaisen mappiin tulee oma ränkki, jos on muuten mitään ränkkiä. Niin, mutta pitää olla 10 jokaisessa mapissa. Mä oon se 10 yhteensä. No niin. Mut, se on mut sehän menee mappikohtaisesti siis silti noin. No ei oo tosiaan koiria taustalla. Mitä tollasta? Ei kun niin onkin joo. Tervettä meteli. Hei, koirat! Kiitos. Kaikki huutaa sanoa. Tää johtaja on ensimmäisenä. No niin, kaikki jos vaan granaatia heitetään tonne satana mööpeliin. Banaanit. Jos tukee ja kuuntelee. Sillä lailla. Mitenkäs se yhtäkkiä mut backstappas tolleet? Kalpi yks. Ei vittu, mä sanon, mä rupeen pelaamaan hotelliin. Pasianssi. Tää ei ole ketä. Oliko se B-pläni? Eli pyssä just. Jaa! Olis konttipäivä tänään. Monas kahden kertaan jo. Hauska peli.
hauskaa ja helppoa, niin kuin en sanokaan. En mä nyt putkeen, mutta en mä tänään oo pelannut. Tää vaan tuntuu siltä, että tää vittu kaikki menee päin helvettiin. No, puoli tuntia pelannut ja mä en oo päässyt eteenpäin, niin kyllä mitään. Sieltä tulee. Vai tunni, mitä se kello on? Vasen! Nyt jos mä en pudota itseäni, niin mä saatan päästä tonne. Nyt kaikki hengittämättä ei. Seissä siitä. Ai. No. Whee! Noin vaan. Joo. Niin se on hyvä, kun tässä pystyy myymään. Ainakin yksi loti. Niin, no jos turhautumista ei kestä, niin ei tätä kannattaisi ehkä pelatakaan. Tämä peli ei oikeastaan enää palkittele mua millään lailla, kun mä oon jo pelannut tämän monta kertaa läpi. Mä en edes tiedä, miksi mä pelaan tätä. You got this. Easy ace. You can save. Tuolta mä tulin, tuonne mä menen. Älä sit seivaa. Mistä mä menen? Niin, sitten täällä on tää seuraava mun lemppari kohtaan toi jouskarijäpä tuolla. Ben Teho. Dark Soulsia pelaan. Mä käyn heittämään sinne. Juu, mä käyn heittämään tonne. Ensin paskari mä pätkään, juu. Vitsissä on Fat Onikat nimellä. Vihava ponikissa. Mä olen kohdannut. Minkään. Ei jakso. Heitit sit mut ihan täysin valoihin. Miks? Miksi? Joo, ei sitä päälle. Oi moro. Ai nyt ei sitä mennä. Miten meillä on niinku yhtä ja kahta? Todettu, että mulla on kuolleen kissan refleksit, mutta nyt se ei oo sitä kissaakaan. Se on vaan kuollut. Miettäkö? Just kun rupesit kiikarin kanssa seikkiin. Ja taas. Tehän se lähti menee se. Mi mamma. Taas mennä kattoo sen midin tällä kertaa. Tuleeks Hessu mulle raata? Joo, mä käyn kattoo sen
joskus tää onnistuu. Ja mä käyn kurkkaan siitä, jos sieltä tulisi joku easy vastus sieltä midistä. Onneksi siihen nyt ei mennyt taas seuraavaa tuntua. Lentelen tuolta alas. Oi, niin mä voin hengittää. Nyt sä saat oven auki. Pelin vaikein osuus on ohi. Sait oven auki. Pelin vaikein osuus ohi. Petältä rokotuksia, hyvä. Koira. Mitä se tapahtuu? No niin, hyvä. Ja vaate. Solee! Ei lopeteta nyt sit. Me pelataan CS niin kauan tässä nyt putkeen, että me saadaan kaikki ränkkiä. Sä oot kohta niinku levalla ja pelaat jaloilla sit. Toi kädet enää toimi. Mä en muista mitenkä näitä kavereita lähestytään. Ei jatka näin. Yksi on täkään kantunut. Van Lauren. Meillä ne tulee. Stuke hyppäs sun ohitteen. Nyt meet siitä vaan. Ei me... Se vittu. Siitä kun ois saanut. Kaikki saatana. Ai tässä tulee toinenkin tekninen aivalisä. Sitten ette tuu siihen riehumaan. Ei sille pysty lähettää. Siitä pysty lähettää. Mistä täällä on se? Ei tuolla tuo. Kato joo, niin onkin. Miks mä katoin, että... Anna mä kiinni. Vedetäänkö B:lle kuusta? Jaha, ei näköjään. Mauki! Ui perset! Hunti! Ihan rauhassa. Jaha, mä otin kyllä niinku kaikki syliin sieltä. Sinä menee lappuset sinä maassa. Taas siinä niinku... Mauki? Noni, hei! Ota, et se alkaa plänää. Oliko nyt rapsutustuokio taas? Ei, se oli niin liki. Saako mamma jatkaa pelaamista? Hunti, me voidaan pitää... Sitten kun sulla on 1000 seuraajaa, me voidaan pitää sulle oma live. Ihan oma live. Selli. Joo. Rauhoita. Joo.
Mut ensin pitää olla 1000 seuraajaa. Niin, mistäs ne saadaan? Niin, sitten voidaan pitää kun filme. Joo. Sitten voidaan pitää kun filme. Mm. Noniin. Hei. Ja taas on ilon karvaa. En kerennyt kattoo. Ota vaan hei toi. Niin sä voit laittaa sen linkin sinne. Sinne TikTokki. Mä oon kannut toki ostaakin jotain. Näkyy se siinä ennen kuin sä aukaset sen, niin sen liven, niin siinä. Voi vittu se pus! No niin just niin. Ja kun ei ihmiset tajua kattoo sitä. Välillä hassua, että kun se ei tosiaan reagoi. Vaikka mä painan sitä nappia. Mitä sä riehut? Vittu, se on lovi. Toinen on pirun lovi. Toinen on lovi toisesta. Joo, se on toi leikkari, mikä huutaa. Se on oikein poimia. Ellei että haluaisi ponsata mulle leikka vitosta, niin sille ei nyt oikein voi mitään. Selkä! Pää, olkapää. Mun naama. Jaa. Ei me nyt mitään. No ei tässä on montaa rauntia. Oi vittu, ja tämäkin on loppu, saatana. Voidaan me ottaa uusäänestys sitten, jos nyt hävitään siihen vikaan asti. Kaikki on loppu. Oli auvis, saatana. Sitten taas säkkikin se ei tiedä missä se on. Ei ole niin. Joo. Näin on. Nuotiossa. Lovi. Ai. Thank you.
varmaan muuten, mutta mä en muista, että käy kattoo. Se on katto. Se! Miten mä ammun sitä päähän, mutta mä liikutin sen tähtäämisen polveen. Mä joo, en mä saa sen. Mä otan täysin kuivana aika. Näistä midistä tiputtaa. No voidaan me vielä tää voittaa. Jaa. Mun ongelma ei oo se, että mä reagoin tota liian myöhään, vaan mä reagoin liian aikaa. Tuli kyllä semmoista. Ei ennakoida. Siis mä oon toppina ja mulla on 4 tappoa. Se on niinku oikeesti jotain pikkasen parempia taas. Mä olisin varmaan päässyt kyllä helpommalla, kun mä olisin mennyt toisen kautta. Geebana. Joo. Jaa. Yksi oli alu. Taas. Sulla yks. Se kuoli kirkolta. Ketä tuli? Creepingiä. Saatimme yksi raunkin. Joo. Niin. Nousa silmää, avaan tämän ovellisen. Kiitos. Sitten voidaan. Jaa, jaa. Midistä miksi se pyörii vasta jälkeenpäin? Joo, win 8 matches. Joo, täytyy 8 matchia voittaa. Joo, silloin. Just. Teespäin. Otaks Sari? Jos mä saan viinaa sen kahvin sekaan. Tän sulle puhut. Vai, mä luulin sä puhuit mulle. Just sä joi kahvikupin tyhjäksi. Otaks sä vielä? Ei sitten saa, en oisi ottanut. Onko sähässä vielä? Mm.
hän siinä nyt niin söpöilee, niin saa katsoa sitä hetken aikaa. Mitä? Käänsin Hunteria päin. Oju. Joo. Älä nyt tän... Laita siihen maate sitten. Ai ei. Mutta on ihan hauska ajanvietto. Vittu! Ei toisaalta, mutta tässä toisaalta menee niin vitusti tehty välillä, kun ei vaan niin onnistu. Ai jaha, oikeesti vaan. Siis tää ei pyöri silloin, kun mä painan tuota ympyrää. Itse asiassa tää on muuta se paskempi ohjain. Hei taas. Ohjaimis. No, en vittu tiedä. Ketähän mä syyttäisin? Äkki. Eli. Kotitirolla. Kärpänen menee helvettiin siitä. Miksi mä en niinku saa tota ajatettua oikein? Mikä niin? Vittu kun ärsyttää. Miksi mä en muista, että ne lyö 3 kertaa? Jaa, syönyt seinän läpi. Eks mä avannut noita arkkuja sen jälkeen, kun mä tapoin? No ei vissi. Vai avasinko? Näin näköjään. Mitähän vittua mä sitä rupesin pyörimään? Ei kun niin mä lähdin avaamaan. Ei kun ei. Kansu. Aivan sama. Tapahtuu kärpänen. Mene nyt helvettiin siitä. En tiedä missä se on, mutta mene sinne. Kyllys siellä. Mitä sai tehtyä? Sen mä haluan nyt tehdä. Tää otti sieltä. Tuo. Oho.
omakotitalo. No. Niina. Good job, guys. Be clear. Mikä sydäys se oli? Tuli sydäys ottaa. Joo, se, mä kerkesin nähdä. Siinä on sellainen hassen näköinen. Älä kaiva! What are you doing? Samaa vois kysyä tuolta koiralta. Mitäs mä kaivaa tuolla listaa tuossa äsken? Haiseeks siellä joku? Onks siellä rotta? Onks se rotta sun iltakaan? No vittu. Sä sanoit väärän sanan. Onko jo kello sen verran, että pitäis saada iltapäivää? Onko? Kohta. Hetki. Hetki pitää ottaa.
ei auta tollanen vaatiminen. Voi. Vähän paskaa tosta osvaidista tulee. Jaksa nyt sinne vaan tässä. Mitä tässä nyt tapahtuu? Noin. Tästä on kauppa kärsimyksistä. Hyvä hundi, tapas se kärpäinen. Se on kiusannut. Little survey. Just run. Run for fuck's sake! Jos mä nyt haen sen jousimäen pyssyn. Vaan mä voin vittu hypätä ohi tässä. On ei piti. Go go go. One side. Low. Two side. Noin. Missä se? You need to take the bomb, you know. Siihen tarvii kans. Mä sitten haluakaan. You know, this isn't Fortnite. You can't play solo. Sit so sillä, watch me! Näköinen tuolla nyt ensin palaa.
Joo joo, kentän toisesta päästä toiseen päähän. On vaan 5 estusta, itse asiassa 4. Mut mä ajattelin yrittää. Nicely done. Jos saako se kärpänen suolta? Voi niin. No joo, kiva. Juhu, syössä. Both here. Both here. Kato, kato.
taas antaa tuppaa. Keskitytään niin helvetin kärpäsi. Mitä tuota on? No mene nyt perseeseen siihen. Älä mene. En mä huuti sulle sanoi. En mä sulle sanoi. Coming. Arch. Turpaan tulo! Mitä se kello, joka osaa lopettaa? Why you buy the DPU shares? Hei. Halo! Mitä se kello? Mitä? Mitä se kello? 19.42. Ei hinne. En mä ymmärrä sua. I don't understand who you are. Okei, okay, ei. Tuo. Tuossa nyt on vittu oikeesti sitä kiinni, että mulla on gramma liian painava latti päällä. Long.
Se on tää ohjain. Siis tää ihan oikeesti ei niinku... Ota. Se on. Jos kahdella toinen on yksi. Sit mä voin ainakaan... Tota... Mitä? Tuolta. Se taas se toinen! Miksi tämä voin sitä vaan tuohon viuhun laittaa? Ai! Pushing the... Mut nyt mä en voi sitten enää selittää ohjaannut sitä, että jos mä kuolen. Kuukenttillä. Kertokaa ihmisille jotakin juttuja, niin mä saan vähän jotakin muuta ärsykettä mun päähän. Niin tää pelikin voi sujua paremmin. Ei, mut ei mitään sellaista, mikä alkaa vituttaa. Silloin tää ei suju paljon. Apaa! Sille. Sain kutinan, mä tapan tuon läskin kyllä ensin. Se nyt aiheuttaa mulla hirveästi mielipahaa. Ei ne kakulat seinään lennä. Ne on niin kalliin. Juu, ei todellakaan, saatana. Sanotaan, että jos mun konsolilla pelaa joku muu ja heittää kapulan seinään, niin kyllä se myös lentää itse sinne seinään. Ei niin tyhmä sana olla, että rupeaa paskomaan tavaroita, jos ei suju. No sitten pitää vaan mennä uudestaan! Tiilitaali. If there's five guys. Ja tiivitaan. Yeah.
Back peek. Come back. Don't peek there. Peekaboo. Coming pee again, I think. Backing, maybe. No, they're coming. Oh, the fuck. Wow. Wow. Sitten kiertää tää paikka vaikka muuten vaan ympäri. Moi moi! On tauolla. Moi. Kiitoksia niin onkin. Hieno paita. Mulla on kahvi muutenkin. Ei oo ihan niin hieno. Coming. Bombay. Oh, I'm last. Okay. Mähän voisin tietysti ottaa sen Sunbrown tähän mukaan. Mä oon kuolemasta näihin saatanan vammaisiin juttuihin. Vai itsestä? Tällä hetkellä mä pelaan tota Dark Soulsia ja sitten mä pelaan niitä kaikkia muitakin juttuja. Second bit. And ramped. Toi Metal Gear Vitonen mulla on kesken. Ainakin. Sitten Falloutia mä oon pelannut. Ramp still. One ramped. Bomb ramped. Pelaa vähän mitä nyt milloinkin. Nämä Souls-pelit on ollut kaikista mukavimpia. Pelaisin tota CS, mutta kun ei meillä oikein toi nettiyhteys riitä ja sitten kun ei vitti tuolla läppärillä, niin se on aika perseestä. Et mun pitäisi niinku osata ennakoida 5 minuuttia etukäteen, mihinkä viimeinen. Joo, tätä kakkosta sä et pysty pelaamaan sille. Eikö? Ei. Niin, että se olisi niinku vielä... Niinku, niin, kun tää huolet enemmän vielä tehoja. Joo. Phantom Pain. One Fox Hole. One Rabbit.
DPA ei. Mut joo, mä nyt tosiaan pelaan tän Dark Soulsin nyt niinku silleen, että mä striimaan koko pelin. Ja tota. Sen jälkeen mä alan jatkaa sille Dark Souls 2. Ja sen jälkeen kolmonen. Ja sitten toi Bloodborne. Joo, siis mä pelasin sitä Metal Gearia tossa vielä vuosko sitten. Marraskuus mun muistaakseni. Juu. Niin. Oh, come. Se on sit vähän jäänyt. Mitähän mä nyt oon tekemässä? Hissi meinas varat. Voi toki olla, että mä pelaan tai otan silleen tän Dark Soulsin jälkeen, niin mä otan siihen väliin ton Resident Evil 1 sen remasteroidun, tai siis yhä nyt on uusiksi vissiin. Tossa nyt leikkarilla on. Joo, ei sitä alkuperäistä, se on ihan hirveä. Ääni näyttää domaas. Kummallakos puolella se nyt oli se sun monosai? Älä nyt enää lyö! Ai. No onhan se nyt pikselimössö jo. Eikö ne ole vähän kaikki, mitkä pelit on silloin tullut?
Toki et se on toi, vaikka se on se uudelleen versioitu tai tehty, se mikä mullakin nyt tossa on, niin se on se liikkuminen sillä hahmolla, se on aivan vitu hirveetä. Niinku, se ei liiku niinku nykypäivän peleissä. Okei. Okay. Saatana. Joo, ja sitten toi justiin se, että kun se kuvaruutu, kun se vaihtuu, niin se koko, että jos sä päästät niin sanotusti irti siitä, että mihinkä sä oot niinku ohjaamassa sun hahmoa, niin se menee irti aivan niinku uuteen suuntaan. Koitan nyt siinä sitten saatana juosta jotenkin karku. Joo, mulla nyt ei oo montaakaan vuotta. Mä oon siellä varmaan 5 vuotta. Kun mä oon sen viimaks pelannut. Montaakaan vuotta. Puoli vuosikymmentä.
kuolemaan. Mä en tarvii enää juosta. Mutta se vissiin kuule vielä. Kuule. Harppaamaan. Joo. Succeed the great Lord Gwyn, so that you may link the fire, cast away the dark, and undo the curse of the undead. Now, let us take that vessel on a journey. I assume that you are ready. Now, be still. Nam nam. Kissa se pihas. Siellä on mökiä. No siellä on. Katso mitä siellä on. Vai. Vai sen märin pelkkä. Hämärin hahmolta koko pelissä. No. Jepponen, mikäs se nyt on sitten? Ei kun niin, mä voisin mennä tonne takaksi. Justi mä sieltä pääsin pois. Tääkö se oikein? Silloin on aikaa pelata, kun ei ole sosiaalista elämää. Eli joka päivä. Joo, ei kyllä tossa kesällä. Kesällä on kyllä ollut muutakin tekemistä. Liittynyt vähän olla pihallakin, mutta nyt taas tulee talvi ja kylmä ja märkää ja inhottavaa ja kaikki. Tää pelaa. Masentavia pelejä. Jotka varmasti tekee sen fiiliksen, että mikä ei onnistu. Kaksi peliä, Dark Souls ja CS. Mikä ei koskaan onnistu. Siinä kun sut on niinku tuhmittu epäonnistumaan. Vähän tää menee jännästi, tän Cyberpunkin käynnistän nää värit Cyberpunkin väreet. Aina. Katsotaan tiltaks tää peli. Muuten ihan hyvä. Annaanko se 4 täyden satsi? Juu. Koska mä oon perkautta vähän. Sen jälkeen mä tähän istuin, niin mä tajusin itekin.
että olisi voinut antaa vaan se yhden mitan. Jos sillä menee ratkaisuaisin. Ja sieltä tuli heti puukkoon tämän niskaan, kun yritetään jotakin lukea. Moi moi. Moi moi. Moi. Tervetuloa. Noi fanilinkit löytyy mun Linktreestä. Ja se löytyy taas tuolta mun Instagramista. Ja se Instagram löytyy taas tuolta tämän tilin tiedoista. Se on mahdollisimman vaikeaksi tehty. Toksikin päälle.
röhkiviä pieniä. Mä en sen sano sikoja, mutta on rottia. Ei oo enää. Dark Soulsia pelaan. Twitchissä on lähetys päällä. Jos haluu sitä meitä kattoo. Vai sä et sitten osunut sen toisin? Mä en oo taas koskaan tykännyt urheilu- enkä autopeleistä. Saattaa myös johtua siitä, että mä oon niissä ihan äärimmäisen kossa. No mitä hele... Ruuhka! Tikapuilla. No mene se sinne alas, niin mä menen ylös. Joo, siis mä oon kersana tykännyt siitä ja osannut jopa pelatakin sitä, mutta toi. Se uudempi. Niin en tiedä johtuuko siitä itse pelistä vai sitten siitä, että on tullut ikää parikymmentä vuotta lisää. Niin... Ei se oikein suju. Mieluummin mä pelaan tällaisia valmiiksi masentavia pelejä, missä ei voi onnistua. Niin tuppahan mieli siitä, meneepä vittua. Tästä pelistä tietää, että menee kuitenkin. Vähän niin kuin näin. Miten vittu?
nyt lähtenyt sieltä. Nyt tästä ennenkin, jos en voi. Saiko tän oven muuta ikkuna, jos tämän saa niin autua avaamalla? Saihan sen. Miten sä voit... kääntyä tolle? Nyt kulkee nämä kamat päälle. Vähän heilusti. Haha.
Voi vitun säkki. Siis mä tiedän tullut. Mä näyttää sulle jopa ihan uskaa. Mistä mä kuulen? Kiva sellainen juomapeli, että mennä kuolemassa sotti. Joo. Liiku. Ei auta.
käännä sitä. Kiitos. Mä en tarvii enää tulla tänne. Saatana. Mitä on sulla näin saitempaankin? Rateikat, heikkari, lita sulla aika häki. Pystytkö sillä vitosella muuten pelaamaan tota... Niin kuin näitä nelosen pelejä? Kyllä mun mielestä. Mikä sä riehut? Kuntilta kysyin, että mitä hän riehuu. Ei mitään kerää. Helvetti toi koira haisee. Mitä se kello näyttää? 23.7. Tämän alueen jälkeen normaalisuus. Thank you.
one of us thou art not. If thou hast this world, plunged down from the plank and hollow one, if thou seekest I, thine desires shall be requited not. I expected as much from thee. Why dost thou hurry to live thy death? Lyönti. Come on. Kiitos. Ei, kyllä mä lopettelen tässä. Tässä nyt pikkuhiljaa. Mä saan tapahtua. Sellaiseen kohtaan tän mun tyypin. Hui. Jatkuu sitten huomenna. Semmoiseen kohtaan, että tiedän mihinkä mä oon niin muuta menossa. Se. Tuosta.
illan päätteeksi varmaan teen vielä muutaman videoklipin. Eli tämä mun pää nyt oikeasti on tälle vielä. Show me that ember of yours. Well, I've never heard of it like ever. How about leave it, my friend? Strange and fascinating. Yes. Well, thank you. This ember really is something special. When one with ice and great potential, indeed. Indeed. Vittu, kun on ärsyttävä juosta tänne. Mistäs muuten sen saisin? No, mikä sen? Thank you.
Ois kyllä riittänyt jo pari tuntia sitten. Mutta joskus se on tällaista.